Agario tai agar.io on ihan sama, miten se kutsutaan, mutta nyt meidän nimi on ES Junne. Paras nimi ikinä. Kerätään näitä pieniä palloja. Pieniä. Joo, mä oon vähän hiljaa tässä. Ei, mä kuolen. No, koitetaan uudessa. Mä olla isoin. Mä oon viimeinen näistä leaderboardeilla. Ei sitä mikään huono. Vai Eiku, en mä edes oo niissä. Ihan sama. Et syö mua. Näin. Uusi yritys. No mitä nyt? Tää on niin ärsyttävää. Uusiksi taas. Mitä on? Koitan voittaa tän. Tai syödä jonkun. Ne syö mut. Mä olisin voittaa. No, voihan aina uusiksi yrittää. Syödään näitä pieniä palloja lisää. Niin kauan kuin joku syö mua. Niin ähtelokset aika iso. Aina niin iso kokoinen. Että joku random tyyppi voi kyllä lähteä syödä. Näettekö nyt? No, en mä oikeastaan nyt toivonut mikään iso. Mutta silti. Tää on niin tylsää. Pitää voittaa. Syö kaikki. Kaikki maailman pienet pallot. Se pitää valtiolla tulla maailman. Ennen kuin muut syövät. Mä seuraan. Tää on niin tylsää, kun kaikki seuraa sua. Vois se seuraa niitä vähän isompia palloja. Noin. Joo, kerätään lisää näitä pikkupalloja. Mitä sellaista pieni tulee vielä siellä. Arvostetaan se. Mikä ei oo niin kiva, koska tää lakaa. Se on niinku tänne vaan. Silleen joo, pysyn tässäkin. Joo, kukaan nyt jos mua syömään. Tää on ihan pieni. Et jos joku iso tulisi tänne keräjästä. Tänne siitä alkaa niin. Mä läpien kaikki pienet palat. Mä annan voitti. Tuossa takas. Noin. Milloin me tullaan isommaksi? Tossa yksi. Jes, me rektottiin se totaalisesti. Ettekö te nähnyt? Se oli vielä pieni. Ja nyt me feilattiin. Ei sitten. Tuossa tänne. Mitä tapahtuu sitten tälleen? No, ei mitään. Mä laitan pienemmäksi. Se on myös pieni herra. Minkä mä syön. Mut syödään. Ja Jonne lähtee ja muita pelaajia. Niin kauan. Hän on maailman mestari. Ja muut pelaavat. Sanoo, että hän on kuningas. Mitä mä oikein selitän nyt tästä? Okei. Yes. Siellä toi
Tuu tänne. Tuonne nyt. Haluanpa syödä sut. Mitä mun kävi? No. Ei. Sä et voi olla tosissas. No niin, ihan just iso. Ja nyt mä räjähin. Musta jäi pieni pala. Ja mut syötiin. Ja mä hävisin. Mä kuolin tän pelin. No joo, tää on viimeinen yritys, jos mä lopetan tän videon. Ei jaksa. Hävikkoa ja... Joo, vielä yksi. Näin. Ei näitä pikkupalloja vaan tässä. Ei mitään hätää. Kaikki on ihan hyvin. Jos kukaan ei koske niin. Siellä menee mun äiti. Näitte se. Mun äiti pelastaa. Oh my god. Se on yllättävää. Vieläkään se olisi. Jossain vaiheessa. Saan sen syötyä. Kostan sille koitti syödä mut. Banaani syö se. Missä se ton ruukenottaa? Joo, mä sen ton. Jes. Niin tyylisää, kun joku jättiläinen, joku tulee vaan silleen trollaa sut sellaista syödä. Se on niin pakkoa. Ei asennu. Valtioiden koko paikan kohta. Sitten ei kyllä mennyt niin hyvin. No joo, pelataan vielä yksi. Tää on viimeinen. Joo, kauan mä kuvaan. 7 minuuttia. No joo, kyllä mä kerkeen vielä yhden maksun. Otan tää. Toi kyllä ei ollut niin yllättävää. Mutta ihan sama. Nähdään sitten ensi videon parissa. Se olisi moi moi. Moi.